mikäslaista meillä on tänne Hollolaan saapunut? No meillähän saapui tämmönen ihan uusi Omega Skin brändi. Tää tulee Belgiasta. Toimitus on nopeampaa. Joo. Tän brändin taustalla on iso graafitaippi, tunnettu brändi. Siihen on yhdistynyt toinen tunnettu brändi, joka on ammattipuolen tavara kuluttajille sopivin hinnoin. Kaikille samanhintainen tuote. Millä käyttövuosia? Useita vuosia. Sisältää itsessään siis ilmakanavoinnin. Tässä on niinku lisälaminointi päällä. Multikerroksinen. Iskukestävämpää. Kutsetvinyls.fi. Verkkokaupasta löytyy. Mä digaan tästä violetista. Herrasmiestä ja nuorempaa ihan perus. 500 ja 700 hujakoilla on 20 metriä. 1,52 m. Se ei repee niin herkästi. Loppulämmöstä puhutaan noin 80 asteesta. Helppo asentaa, järkevän hintainen valukama. Se on kaikki nyt niinku yhdessä paketissa. Tämmöstä ei ole aikaisemmin vaan ollut. Takuuthan hoituu meidän kautta, jos tämmösiä tulisi. Meidän asiakaspalvelu mielellään kertoo ja opastaa. Rosteri, alumiini, kaikki maalatut pinnat, autot, veneet, traktorit, moottorit, pyörät. Meillähän on kaupassa Suomen kattavin asennustarvikevalikoima. Tuote on varmasti 5 tähden tuote. Tekijät on isot ja tunnetut. Pistetään tavara esiin ja kaikki rupeaa teippaa Omega Skiniin.